Rakkaat ystävät, teidät testataan tulessa. Älkää ihmetelkö sitä, ikään kuin teille tapahtuisi jotain outoa. Mitä enemmän pääsette osallisiksi Kristuksen kärsimyksistä, sitä enemmän iloitkaa, niin saatte riemuita myös silloin, kun hänen kirkkautensa ilmestyy. Jos Kristuksen nimeä käytetään haukkuma nimenä teitä vastaan, voitte olla onnellisia, sillä Jumalan kirkkauden henki on teidän yllänne. Kenenkään teistä ei pidä kärsiä murhaajana, varkaana, pahan tekijänä tai vakojana. Jos joku sen sijaan kärsii kristittynä, hänen ei pidä hävetä, vaan antaa kristityn nimen tuottaa kunniaa Jumalalle. Pietari.